kortin ja vietin keittiöön. Kävi tänään meidän kalassa, tuossa me tänään alettiin valmistaa kalaa. Joo, Tommi, näytäs meidän saalis. Joo. Se on ihan vanskista ongittu. Tämmönen. Tää semmonen juttu, että Jere ei pahemmin tosta kalasta tykkää edes kypsennettynä, niin mä ajattelin näyttää, että sitä pystyy syömään kyllä raakanakin ihan. No, sen pidemmittä puhetta, anna sitten mennä. Nyt hetikö? Nyt heti. Voi herra jo, hyi vittu tää on kauhean tuntusta. Annas vähän lähikuvaa siitä. Kiiltää vähän noin suomut siihen vielä. No niin, mä muistan. Näyttää herkkaa. Niele. Yksi pala puraskeltu, monta palaa vielä jäljellä. Nyt saa kunnon purjaamista. Haluatko kommentoida jotenkin sen makuelämästä? Musta on kala ihan jees. Onneksi tää on vielä paljon jäljellä. Toi on pahaa. Oot sulla uuden pussin? Saanko laittaa vähän jotain pitturia täällä jotain? Oi vittu, tää on paha. Kuinka lähden tuossa lohkaisesta päästä liikkeelle? Kyllä sä voit suolaa siihen heittää, jos sä haluat. Mielellään. Tästä hommasta tulee vielä kiinnosta. Eikö sulla jozoa? Ei oo jozoa. Loppu. No niin. On hyvä. Tuli vittu. Kaloa. Onko se sulla? Ei, mä kyllä välttämättä sano. Mä kokeilen kerran sen. Kun se ei saatana irtoa tosta vitu kalasta. Nyt tää on hyvän näköinen biitti siellä. Se on vaan kalaa. Sulla tulee todennäköisesti matoja. Se tulee. Eikö se saatana kauppias se suositteli kyllä hauskaa? Hyi saatana!
ykkösestä 10 arviointi. Nyt ihan 8 luokkaa on. Ei mitenkään hassumpaa. Suomen kanssa varsinkin ihan hyvää. No paksut kohdat on vähän pahoja, mutta ne ohuet on ihan jees. Joo. Suosittelet kaikkea kokeilemaan. Kalan ystäville. Semmosia, ketkä ei pelkää ennakkoluuloja. Kyllä tää on ihan jees.